Me ollaan menossa musiikkivideokuvauksiin. Siinä on Miksun auto. Ja sen verta ollaan nyt laiteltu ledii vähän tonne tehosteeksi. Ja nyt ollaan aika lailla menossa sitten kokoontumaan tietyllä porukalla tiettyyn paikkaan ja lähdetään sieltä eteenpäin. Ja katsotaan mitä päivä tuo tullessaan, niin herätään näin. Siinä tosiaan meillä kaldina, meikän auto, näyttää niin jäätävä korkealta nyt kaikkien seassa. Miksun tontissa oleva BB, Kubea, sitten on Miataa, löytyy pussitettua Aristoa, ai on nätti. Siinä on Euro R, akkordi, sitten on Granvia, sitten on IS350 ja sitten meillä on Aristoa tässä. Kohtapuoliin pitäisi tulla lisää porukkaa, niin katsotaan mitä kaikkea sieltä vielä tulossa. Ja sieltä tosiaan meille tulee R35. Sitten sieltä tulee toinen R35 ja 350 perässä. Siinä tulee meillä vähän tiputettua Forea. R34. Siinä tosiaan meidän firman Velfire tulee, Jere ajaa sitä. Sitten siinä on vähän Subarua. Ja sieltä tulee meidän ainut saksalainen ja kiitää oikein paikalle. Meillä on nyt porukka kasassa. Siinä on vähän kalustoa. Me lähdetään nyt letkassa ajamaan pelipaikoille ja katsotaan mitä setti on luvassa. Nyt tultiin pelipaikoille. Tsekatkaa, siinä on meidän kalustot, meidän spotti. On kyllä helvetin hienoa settiä luvassa. Ai että, käykää ihmeessä kurkkaamassa. Otetaan pieni kohtaus tähän. Siinä meillä on Aristoa. Kyllä. Tässä spotissa tosiaan nyt on kuvaukset aika lailla purkissa. Ja sit jää vielä 5 autoa, jotka menee ottaa joitain tiettyjä kohtauksia ja näin. Ja muut lähtee jatkaa sitten himaa päin. Muuttaa, tai siis mihin ikinä meneekään. Makeet saada jengiä mukaan. 370 kilsaa hanka tuli tänne tän vuoksi. Ja muutamat tuli Jyväskylästä päin. Ja tosi hieno juttu, saadaan makea setti aikaiseksi. Yeah.
Nyt sillä, että mä oon tässä liikkeen pihalla, kun asiakas kävi koja ajattossa autoa. Mä laitoin benkun istuimeen ja tässä on semmonen viive, että jos takaovi on auki ja muut ovet on kiinni, niin se lyö ovet lukkoon. Ja mulla tietenkin avaimet jäi tonne autoon. Benkku on tuolla sisällä. Sillä on nyt onneksi tuossa puhelin ja sillä ei ole mitään hätää. Mä soitin äsken hätäkeskukseen ja sieltä tulee palamiehet avaa oven. Iso kiitos teille. Kiitos tosi paljon. Ei mitään. Se on kaikki. Täällä on se Benkku, kiitos. Moi, jännittikö sua? Ei meitä ainakaan. Hienosti sä olit siellä, ei tullut mitään hätää. Onneksi oli kännittää. Hyvä. Heippa. Heippa. Kiitos, moi moi. Oliks kiva Benkku? Saatiin ovet auki vähän murtomiestekniikalla, mutta kiitos, iso kiitos palokunnalle, palomiehille. Päästään jatkaa Benkukaan nyt matkaa. Helkota, heippa! Pitkästä aikaa vapaa aamu ja tosiaan mulla on tänään tarkoitus laittaa ne lyhyemmät iskarit tähän SMX:ää kiinni. Ne tossa aikaisemmin mulle tuli jo melkein viikko sitten ja nyt vasta pääsee laittaa, niin katsotaan minkälainen kokonaisuus siitä tulee. Taakse tulee uudet iskarit, eteen tulee uudet iskarit, mitä isommalla syyllä. Edestä tää on 3 senttiä korkeammalla kuin takapää tällä hetkellä, niin tiputetaan sitä alaspäin. Mutta mä rupean ruuvailemaan, niin katsotaan miltä se sitten näyttää. Tässä on tää lyhyempi iskari, mitkä isketään kiinni. Tää etutolppa, takatolppaa sitten näissä toisissa. Tässä on takatolppa. Oikealla puolella on etutolppa, vasemmalla puolella takatolppa. Siitä vähän näkee, että minkä kokoinen se on. Vasemmalla puolella on se iskari, mikä siellä oli kiinni, ja oikealla puolella nyt se, mikä sinne laitetaan, niin kyllä pitäisi saada suht reippaasti alaspäin. Siinä on nyt iskari kasattuna tohon ja tuon mä isken nyt auton alle. Mä oon sen etupäin iskenut kiinni, mä käyn nyt pienellä koeajolla, mä katon miten se sinne hahmottuu se ja ottaaks mikä kiinni, tarviiks nostaa ja näin, että se pystyy kumminkin ajamaan, että renkaat joita kaareja kiinni. Siinä se nyt on, kyllä se paljon parempi on mitä se tossa aikaisemmin oli ja hyvin mahtuu renkaat kääntyy ainakin miten mä tuossa paikallaan käänsin, ettei ota kaareja kiinni. Takata sitten tiputetaan vielä muutama sentti, niin saadaan toi etusenkaan sitten samaa linjaa. Mut kyllä se on paljon paremman näköinen nytte. Vaihoin taakse kans ja tosiaan takana, kun mulla oli säätöpalikat aikaisemmin otettu pois, niin se jousi oli käytännössä siellä löysällä. Ja nyt kun siellä on lyhyempi iskari, niin se jousi pysyy puristuksessa. Mutta mä tarviin silti tonne taakse lyhkäisemmät jouset. Se jää tosta aika paljon ylöspäin nyt taas verrattuna etupäähän. Mutta tällä setupilla nyt mennään alkuun ja katsotaan, että iskeekö mä sitten tonne taakse niitä jousia. Inka ei oo aikaisemminkaan yhtään tykännyt ja nyt kun tää on vielä matalampi, niin se ei tykkää yhtään sen enempää. Nyt tää kuulostaa vielä ihan hyvältä. Tää meidän kynnys, mikä tässä sisääntulos on täällä duunipaikalla, niin tää on jäätävä tommonen korkea, niin... Oho, mikä sääni se oli? No mut joo, tätä juttua. Katotaas, mennään täällä tuohon vinos. Jätetään parkkipaikka tuon. Hyvin se pärjäs tosta. Tuossa parin töyssyn jälkeen haki vähän paikkaansa ja tosiaan semmonen se nyt on.
Tänään droppas Kuben musavideo tosiaan kello 10. Käykö ihmees katsomassa se setti. Mun mielestä se on tosi makea kokonaisuudessaan, tosi hyvin tehty. Mä dikkasin ja tää aihe, tää oikeesti mä fiilaan ihan huolella. Hetkää ihmees kommenttia, että minkälainen setti oli ja jakakaa kavereille kanssa eteenpäin. Iso kiitos vielä palokunnalle, kävitte jeesaamassa. Tuskin tätä videoa kattoo, mutta minä kiitän, saatiin yhdessä auki rikkomatta mitään. Ja Benkku viihtyi kanssa aika hyvin, ei ollut mitään ongelmaa. Mä annoin sillä sopivasti just puhelimen käteen ja se katsoi YouTubea, kun me väännettiin siinä auki. Mutta tää setti oli kokonaisuudessa aika lailla tämmönen. Mä kiitän, kun oot tännekin asti jaksanut kattoo. Me palataan taas ensi kerralla ja se on tällä kertaa. Morjes!